No tervepä terve, se olisi uuden videon aika jälleen kerran ja tässä videossa sä pääset kurkistaa TV-kulissien taakse, koska toimistopoikien kanssa me käydään 10 000 kuvauksissa. Sekä myöskin Rapsunkaan lähdetään ulkomaille. Nämä molemmat setit on täynnä sekoilua, joten toivottavasti tykkäät. Ensiksi TV-kuvauksia. Päästäänkö meistä tänne sisään? Ei meillä ole kutsua. Mitä meidän pitää sanoa? Että me ollaan Lloyd Libiso vai? Salmelaisen kaveri. Salmella. Hei, tunnetteko te Mikael Salmelaisen? No joo, poliisiasema on tuossa korttelin toisella puolella. Tää on oikeesti kova, että Ylelle niin sä et pääse edes tonne alueelle ilman, että sulla on passi. Nyt se joku soittaa. Vastaa. Me kokeillaan selvitä. Noniin. Check. Moro. Sähän soitti jollekin daamille mun Puheluaikana, kun mä sitä viritin sitä puhelua, niin tuli joku 3 viestiä Tinderistä. Mut siis 10 000 kuvauksia ollaan menossa ja sullahan on ilmeisesti viimeisen päälle sanat keksittynä. Onhan mulla. Siis ihan ykkössanat siellä. Ihan 10 mun lempisanaa. Mutta eikö näin, että tähän ois ollut hyvä pulla? Pulla olisi ollut hyvä sana. Ois. Koska suomalaiset tuntee pulla. Niin on. Mikä olisit laittanut pullalle vihjeeksi? En tiedä. Ehkä mä olisin laittanut joku, tiedätkö, että mummo tekee tätä. Ei. Mulla on ton tasoiset ne kaikki mun sanat siellä. Mulla on 2-osaiset vihjeet. Mä voin jo nyt paljastaa sun. Okei. Eli siis tiedätkö silleen, että sä haet niinku 2 eri kulmasta sen. Mä voin yhden paljastaa sanan, mikä ei oo tuolla, mutta mulla oli tämmönen vihje. Okei, tää on tämmönen harjoitus, eli rasila ja trooppinen puu. Niin, Jukka. Palmu. Kyllä. Hyvä. Onks Palmu? Oli Jukka Palmu oli se nimeltä, se mun sana, mutta se ei ole tänään pelattavassa. Okei. Just tolleen mulla on ne vihjeet. Mua pelottaa, että ne oli jo helppoja. Tiedätkö joku suhis, niin sehän on ihan fiksu. Mut ei se oo tähän aikaan hereillä vittu. Niin, ja suhishan siis vetää tän ihan överiksi. Se vetää, mä niin näen, että suhis niinku kuumottelee tän ihan yli. Onks mitään hajoa? Viki aloittaa kohta ohjelma. Ja onks toi suhis? Et sitten luottanut, että tuolla tiellä olisi parkki. Mä katsoin, että B-vieraita. Eikö me olla vieraita? No ollaanhan me. Mä en tiedä, mutta ei tunnu siltä enää. Mä oon muuten tajunnut, kun se tööttäisi joku 4 kertaa. Mä ajattelin, että se on jotenkin ihan täällä ihan luonnollista, että jengi vaan tööttää. Mikä on niinku sun MP? Mä oon parit parkkisakot saanut tässä tällä viikolla, niin mikä on sun mielipide tästä? Mut siinä on paikka. On ne kilometrit. Tuolla tiellä. Mä en nyt rekkariin näytä, mut siis onhan siinä niinku mahis laittaa auto tohon. On, eikä toi haittaa ketään tossa. No mun mielestä toi pitäisi olla kans sellainen niinku parkkeeraamisen sääntö, et jos et sä oo kenenkään tiellä. Tulee muuten haastattelua tästä. Vuoden malmilainen. Ei, jätitte auto. Tonne kilometrin tohon suuntaan. Sulla on ihan fiilis kun noille rallihaastattelijoille, kun autoja saapuu vaan tähän ja sitten pistetään kommentti. Kuka sieltä tulee vielä? Kevin, no hänelle ei oo auto. Ei oo. Mut mitä luulet, että tuleeko? Mä toivoisin, koska mitä mä oon käsittänyt tässä formaatissa pitäisi olla useampi kilpailija. Mitä sä luulet, että jos Kevin nyt jostain syystä, teet sä nyt vaikka on kipeä tai nukkuu pommiin, niin mitä sä luulet, että millä tavalla se 5. koppi täytetään? Esko Eerikäisellä. Onko hän valmiudessa tälläkin hetkellä? on, hän on tossa autossa nukkuu tällä hetkellä. Hän on niin sanotusti päivystysvuorossa. Mä oon kuullut vaan tämmöstä ja siis tykkään Eskosta hirvuisesti. Eikä olisi muuten oikeasti mitenkään poissuljettu ajatus, että joku ois aina jonkun ohjelmaformaatin päivystysvuorossa. Onkohan joskus? Tiedätkö TTK? Mun mielestä näitä tarinoita on esimerkiksi Voice of Finlandista. Joo. Ja ehkä TTKsta kanssa, että Voice of Finlandissa mun mielestä niin kun, haluatko miljonääriksi? Joo, siinä oli mun mielestä niin, että kun Jaajo sitä juonti, niin siinä oli niin kuin oli siis otettu varasijalle silleen, että Heikille oli sovittu soppari siihen, että saat varajuontaja, että jos tulee joku, että Jaajo ei pääse studioon, niin sä tulet sitten paikkaamaan häntä. Mun mielestä oli tämmönen soppari. No niin. No paljon mahdollista. Mutta saikohan Heikki päivystysrahaa? Niin, jo koko ajan puhelin äänellisellä. Kyllä niin. Tässä maksaa. No samahan se on tuo niinku terveydenhuollon puolella. Jos sulla on päivystys, niin kyllä saat sit aika hyvänkin itse asiassa liikuntaa. Kyllä. Et onko näin, että Heikki on vetänyt liiviä 75% Jaajo liksasta olemalla himassa? Kyllä, odottanut puhelinta. Se on ollut viihdealan night agent. On. Mä haluaisin kyllä olla just se, että se kolmosveska Valioliigassa, joka ei pelaa ikinä, mutta vetää millin vuodessa. Alkulämpillä käy aina vähän kopittelemassa ja sitten pukkari ja aitio. Mites sulla on päivä lähtenyt käyntiin? No, mä näin unta, että mä siis myöhästyin täältä. Mä näin siis unta, että mä olin unohtanut sen. Ei viitti, kello oli 5 iltapäivällä. Mä tulin toimistolle ja sit kaikki jotenkin tosi pettyneet, mutta sit Roni oli silleen, että no ei se mitään, että mikä se on se call time, tai mikä se call time. Että se oli 9.30, niin se tarkoitti sitä, että se alkoi silloin se lähetys, tai siis toi kuvaus. Ja sit kaikki oli muutenkin myöhässä ja se oli kuulemma ihan perseestä. Ja niin mä ajattelin, että voisikohan tää olla? Meillä oli hyvä vai huono juttu?
Meillä oli eilenkin kuvaukset, Niin. koululaisen lehden kuvaukset, ja sä et ole nukkunut yöllä yhtään, kun se on jännitti, että heräät sä, niin oliko tänään sama? No vähän sama kyllä. No siis jos unessakin oli myöhässä. Täällä pienemmällä niin on tämmönen teidän backstage. Jumalaare. Miten tämä mestari on ensimmäisenä täällä? Seurasin Mapsia. Arvostan. Tässä on tää mun palkkasekki. Tuohon kirjoitetaan Mieli ry. Tuli tohon tälle. Joo, tuolla on noin muut jossain. Satuitko näkemään niitä jossain täällä? Sitten on tälleen. No mä kyllä näin ne, mutta mä sanon ne tänne. Mä näin teidät, kun mä kävelin tuolta. Sitten on silleen, no mä katon, että kauan teille menee löytää tänne perille. Koska mä tiesin tasan tarkkaan, että olette mukana. Eiks tää tupis? Joo, tapaa. Ronihan tuli raskaaksi ja sit tuli se vaan. Niin Roni tuli jo. Tää Disney-kanava. Mulla meni silleen, että mulla Kaksi lähti sekaan tohon puuteriin. Onko? Mä en oo No otetaanko Hessu Hopo vaikka ensimmäiseksi tossa ja... Ai tervehdys, tänne on tullut. No niin, morjesta. Kaveri. Mä voin tulla vaikka hänen kanssaan. Mä aina jotenkin tykkään olla tässä penkissä. Ai sä tykkäät Joo. maskista? Mä voisin tulla niinku maskiin vaan ja sit mä voisin vaan jatkaa niinku arkielämää. Mieti jättää tekemättä ne, miksi se maski laitetaan. Niin. Joo. Tai se voi ne tehdä jos tarvii, mutta jos ei tarvii. Niin, moi mä oon Mira. Moi, Sere, moi. Onko se niinku luonnonkin harvaa? No kun ei tiedätkö sä oo. No ihan hyvin tälleen. Se on siis Se nyt... taipuu tolleen. Joo, ja sit mitä pidemmäksi menee, niin sit se alkaa niinku taipua enemmän. Miten sä tykkäät? Haluatko sä, että se on niinku kuivemman näköinen vai haluatko sä, että siinä on vähän jotain vahaa tekstuuria? Se voi olla vähän tekstuurinen ja sit tavallaan se voi olla niinku vähän, nyt mulla oli aamulla vaan lippis vähän aikaa vahingossa, niin se voi, mielellään se voi alkaa vähän niinku aikaisemminkin tää niinku pörrysyys vähän Niin, että se voi olla et se ei oo vaan tämmönen hyndä. Että se voi olla täällä jo vähän. Joo. Moi. Nopea häiritsä sun. No niin, tervetuloa. Nähdään tosta tietysti vähän. Nähdään kohta. Sulla on tiukat setit. On ollut kyllä hauskaa. Ollaan 3 jaksoa päivässä painettu purkkiin. Onko tää sun eka tämmönen niinku... Game show? Niin, semmonen... On. Onko se erilaista? On. Tää on ollut kyllä tosi hauska. Onneksi ollut hyviä tyyppejä. Niin, se olisi... Vieraan. Olisi aika raskasta kun... Niin. Juontaa, kun olisi ihan pelkki... Älkää tehkö muutosta siihen. Joo, pelkkiä Omalla hyviä porukalla. tyyppejä. Joo. Ei mitään, nähdään kohta. Kiva, kun tulit. Käyt sä vielä läpi sun omiin sanoja? Käy. Kerro mulle yksi. Ei kun nää on ihan karseet. Niin mullakin. No, mitä sulla, onko sulla hyvit sanat? En mä tiedä. Ai niin, et sä tiedä sun. Et sä tiedä vieläkään mitä tullut. Mä en oo kattonut. No niin, kun tulit Ronin tilalla. Mä katson vasta siellä ohjelmassa, että mitä se on. Sitten mä alan lukea tätä. Okei, eli... Siellä on jotain trolleja. Joo, mulla ei ole mitään hajua. Saanko mä näyttää? Siis mennäänkö me olla aatikkailla ylös? Jep, just näin. Onneksi sä oot vanha kiipeilijä. Hei, sit se, huomaat sen kopin vasemmassa, ei voi. Kopin vasemmassa alanurkassa. Siellä on toi sun turvakaari. Joo. Tää. Joo. Niin laitat se tähän, se on tässä takaseinällä tossa keskellä. Ai niin, kun mä rupean tuolilla. Saat kuitenkin tuulettaa niin lennokkaasti, niin... Mites päin tää laittaa tähän näin? Ja sit kuse päälle sieltä. Sisään. Mene inekseen ja turvakaarin paikalleen ja Kyllä se voi ottaa vähän nyt. Alumiinia. Oh, hyvä. Tässä on luurit. Sanoit sä selkäpuolelle? Joo. No niin. Syksyllä näette sitten enemmän, miten meillä meni tuo 10 tonnissa. Mutta tässä kohtaa videota lähdetäänkin Ruotsin maalle. Siellä me Rapsunkaan tarjotaan japanilaista kulttuuria, karatea ja tosi huonoja vitsejä. Olkaa hyvät. Miksi ne on Rapsu päästänyt meidät tähän ekalle riville? Mä en kyllä itse asiassa tiedä. Oot säkin ollut eka riville? En itse asiassa ollut. No en minäkään. Mä katsoin, että on 1A, niin mä olin silleen, että tässä on varmaan joku virhe. Tiedätkö? Vaan eteenpäin. Niin ehkä se selittää. Joo. Ne on oikeesti varmaan halvimmat paikat. Niin, kun muut saa nähdä niin. sitten niinku sitä toista. Niin, me ei näe ketään. Me joudutaan katsoa vaan tiedätkö valkoista seinää. Mä sanoin, että mieluummin on kakkasivillä, kun näkee tietysti jotain. Jotain positiivista. Tässä on tosi iso jalka. Niin, vaan, ja sitten kun on vielä näin lyhyt, niin tää on niinku tiedätkö sairas. Niin sähän saat jalat suoraan. Saa jalat suoraan. Toka kerran elämässäni, kun matkustan priorityllä. Mä oon kyllä ollut siis bisneksissä niinku, tiedätkö, vahingossa vaan tai silleen siirretty vaan bisnes vaan niinku istuu. Ei kuulunut palvelu siihen. Ja mä oon mennyt niistä porteista sisään, missä me mentiin tänään. Okei. Vaikka, että tossa onko paikallinen kehä 1 vai kehä 3? Oot säkin nähnyt Ruotsissa autoa? Mä oon. No itse asiassa ollut maaparannassa. Tiesitkö sä, että Ruotsissa niin 100 sen kyltti on 110? Joo, 70, 90, Joo. Se on jännä kyllä. Mut onko se sit silleen, eikö siellä oo 120? Ei sit varmaan oo. Niin, että meneekö se sit Suomessa niinku 80, 100 ja sitten 20 siellä on se? Tästä tohon maksaa. Tästä voi maksaa. Mähän vedän tän ruotsiksi. Startta. Skanna här. Skannaa täältä. Onpa vaikea peli. Avbryt on maksa. Jaa. Okei. Se oli et lopeta.
Se olikin, et keskeytä. No jää siis vois voinut käydä kelle vaan. Täällä paistaa aurinkoa, mulla on toppatakki päällä. Ehkä pieni arviointivirhe. On heti muuten tommonen niinku, mitä mä sanoisin, no tuoksu on vahva. Semmonen niinku spa. Sehän jos joku tietysti maistuu. Täällä on kaikilla tommoset niinku karatekaavut. Täällä voi ottaa niinku myllyä periaatteessa ihan milloin vaan. Mulla on ehkä joku virhe, koska siis mullahan on siis sininen vö. No ei. Sä voit hakea tussia. Voinko mä tussi? Saanko sua vetää tän mustaksi, jos mä niin, kuinka laitonta se on vetää mustalla, jos ei? Se on mun mielestä vähän epäkunnioittavaa, eikö se ole? No mut siis sehän selviää, että tuo Lotte otetaan. Mites toi nyt menee? It's the kimono that you go around with. Tän näköinen asu pitää olla koko ajan siis päällä. Näinhän me otetaan kaikki mukaan sit kotiin, eiks niin? Kyllä mä luulen. No 25 minsaa niin alkaa reenit, hei. Let's get it. Toi tohon. Sitten toi. Tää tuolta on kaikkien alta. Tuolta. Sit solmu. Noin. Sitten niinku normisolmu tuohon. Mä en oo ikinä kokenut jotenkin, että karate olisi niinku tappelulaji. Sehän on semmoista enemmänkin vaan niinku kuin tanssimista. Kiva sanoa tälleen, kun maailmanmestari on tässä vieressä. Hei! Näitä on tehty kyllä. Tää menee ihan lämmittelystä. Eli käsi suoraksi, toinen käsi tonne nyrkkiin. Just tuossa. Älä jo yritä pitää käsi ihan suoraan, me lyö täältä. Joo. Just. Hei! Hei! Nyt tänne. Mamma mia. Me ei liikkunut mihinkään. Se on peistus. Give me that. Okei, hyvä. Seuraava. Kato tänne. Ja paina alas. Ja vastaan. Nyt leuka ylös. No. Okei. Ei no, okei. Leuka alas. Kato tänne. Hyvä. Hyvä. Nyt kato vasemmalta. Yritti pitää. Tää on ihan, tiedätkö, taikuri. Anna tulla! Hyvä, just näin. Onks kova? Tuu ihan vähän hämeen. Toi normaalisti lyödään niinku rintamasta. Tänne. Niin me lyötiin vähän alemmas nyt. Ei vaan nyt lyödään. Niin, normaalisti se osuu suhun. Niin lyödäänkö ihan? Kyllä siinä lyödään. Ei se olekaan ihan tanssia varmaan. Siis tästä tulee niinku pelkästään sellainen zen-fiilis, kun mulla on tää kimono päällä. Pikku dinneri. I'm good. Otit sä pissejä sake? Beer and sake. Jos sä... What people coming here? Is it? Actually no. So I think we're all here. Tän tilanteen vois kyllä jotenkin käyttää hyödyksi. He can order 5 sake also. When I say 1, 2, 3, after that you say together, kampai. Okay. And then we drink. Yeah, you can but not once like that. Yeah, okay. So, and then you can say kampai like that. Yeah. 1, 2, 3. Kampai! Yes, very good. Enjoy. No niin, ja ei muuta kuin häntä kohti sitten. Hyissaa. Ei ku... And the sake. Nyt saatiin huoneet ja on vähän kädet täynnä, niin joutuu kuvaa tälle alhaalta. Se nyt varmaan tuskin sua haittaa. Heittää kammat tuohon huoneeseen ja sitten lähdetään kylpeen. Ne voi ehkä oikeesti olla jotain sviittejä. Nää on kyllä selkeästi isompi huoneet kuin noi äskeiset tässä. No on aivan valtava. Tuoli jossain on seuraava. No väitän, että on. Okei, no siinä on niinku eka tuli vastaan keittiön pöytä. Joo, oli ikäinen Japanissa, nyt me ollaan täällä. Niin Jumalaare. On muuten magee. Siinä on 2 patjaa lattialla ja nukutaan matalalla tänään. On kylpyamme. Saaks tosta? Okei, tossa on kyllä fiilistä. Eli tohon voidaan mennä 2 sitten. No kyllähän nyt tohon 2 maata. Missä täällä käydään kakalla? Olis tossa erikseen vessa? Miten Eihän nyt tohon voi kakkaa. Toivottavasti ainakaan ei. Ei kai siihen kakata. Onko se ihan normi vai pitääkö ei oo sitä reikää siinä lattiassa? Se vai jos äikä, niin voi jo kakata antaa säkin, tiedätkö? Ei ollut kauko. Mä en tiedä mikä se oli. Pitääkö niin käydä? Vai naappäin vai palli? Varmaan dipataan. Mutta on kiva, että on väliin vähän jotain erilaista. Ja kaikin puolin tämän reissun aikana erilaista, kun tämmöiset kimonot, millä me kuljetaan täällä joka päivä. Eri näköala. Ai. Tuolla spaassa ei niinku mun mielestä saanut ehkä kuvata, mutta ehkä huomenna voi olla, että kuvaankin. Mutta nyt on spaat vedetty, hei pari timmaa siellä völjytty ja köljytty. Ja mikä fiilis? On kyllä todella hyvä fiilis siis. Aamu kun lähti käyntiin, mä olin ihan jumis. Vedettiin karaokea.
Karate. Me vedettiin karatea. Mä olin vielä enemmän jumis. Ja nyt on parin tunnin löhely ja käytiin kylmä kuuma hoitoa ottaa tosta. Nyt on niinku hyvä, nyt on Jen fiilis jo, nyt. Nyt me tehdään siis kalligrafiaa, eli oletetaan, että tiedetään noita juttuja tuolla. Japani kalligrafia, historiaa, tosta voi joku ruotsalainen lukea. Mulla on jotenkin semmonen fiilis, että kyllä tästä tulee hyvä. Joo, saako ottaa mukaan? Kattokaa tää mun ensimmäinen taideteos, Mamma Mia. Tuolla on oikein vastaus näytössä. Toi mikä tossa on tokana, niin semmonen piti tehdä. Se on siinä. Tiedätkö, on niinku tyyppejä, mitkä oppii niinku tosi nopeasti asioita. Sitten on Sere. En oo aikaisemmin ollut kalligrafia-tunnilla, mutta kerta se on ensimmäinenkin japanilaisia kirjaimia ja sanoja. Ja tää tarkoittaa kevättä. Ihan selkeästi tässä on niinku puu ja jos alkaa lehdet kukoistaa pikkuhiljaa. Ja mun mielestä mä väitän, että jos tää on niinku mun suoritus ja sit se oikee pitäisi näyttää tuolta, mikä tossa ylhäällä. Mä väitän, että mä suoriudun aika hyvin. En olisi uskonut itekään. Kuviksesta saa puhumaan lysiä yläasteella meinaa. Niin. Eli nyt mä kirjoitan niinku mun oman nimen. Sele. Yeah. Nice, good job. Thank you. Tää on muuten taideteos, oikeesti. Tämä on taideteos. Sitten siirrytäänkin vähän erilaiseen aktiviteettiin. That was something personal, I think. Ja sehän irrotti sen niinku. Okei, jos siellä on sushi-lavereita paikalla, niin miettikää tätä. Joo, nämä keskustelut kun julkaistas, niin meillä kaikilla loppuisi urat. Yhtäkkiä kaikki lähti pöydästä ja mietittiin, että minkä takia. Tää on tämmöistä, kun kaikki on vaikuttajia, niin täällä on koko ajan joku operaatio käynnissä. Vai Jödy? Crazy room. Jump. Mä en ehtinyt maistaa edes vielä tätä jälkkäriä, kun noin lähtee katsoa jotain toista huonetta. Teis mitä? Tää on niin hauska, kun täällä on niin monista eri maasta näitä tyyppejä ja nää painaa vaan kaikki omaa YouTube-videoita. Yleensä tiedät, sä ymmärrät kaiken, mitä jengi selittää. Nyt ei oo mitään hajua, mistä mä puhun. Todennäköisesti jostain hienosta dinneristä. Ehkä ei. Ehkä meistä. Ei mitään hajua. Mut nää kaikkialla toinen sängyt on samanlaisia. Ne on niinku tilavia, mutta ei mitäköhän niinku silleen. Tiedätkö silleen mitenkään spesiaaleita oo, että Suomessa musta tuntuu, että on hienompia. Tästä näyttää kyllä kieltämättä ihan hyvä, että on kieltämättä kyllä maisemat tästä huoneesta, mutta aika semi-basic. Patjat lattia. Sitten pari tuolia. Japanilaisille tää varmaan ihan hullu sviitti. Mulle perushuone jossain Sokos Puijosarjassa. Tossa käveli äsken 3 jotain ulkomaalaista daamia vastaan. Rapsu paineli vastaan kanssa. Ihan pikku kikolona, niin silloin kun toi naru enää kiinni tässä. Ihmettelikö daamit katsoi pikkasen jotenkin silleen järkyttyneenä tässä meidän kohdalla. Niin en mä kato nähnyt, että sulla ei ollut... Bokseri näkyy. On ihan nänni auki jo. Kävi jätskiä ja nyt nukkuu huoneeseen. Miten se voikin olla, että joka maassa musta tuntuu, että meatwurstikin vaikka maistuu eri? Missä meatwursti ei sitä hevosta enää nykyään? Häh? Ja eikö meatwursti tehdä enää hevosesta? Ei mun mielestä enää. Häh? Ei mun mielestä enää. Mistä se tehdään? No siis sitä voidaan tehdä siasta, naudasta, kalkunasta, porosta, hevosesta, pohjois-saksalaisesta alkuperää olevan maitohappobakteerien avulla valmistettu kestomakra. Mikä kesto? Makra. Säilyy pitkälle. Muistakohan että miten tää karate-asu puetaan. Ainakin tosta housut kiinni. Hullu allergia. Tää sidottiin tänne näin. Sitten tää taittuu tästä päälle. Mitä? Onko Serellä ollut yövieraita? Se olikin vaan rapsu. Tärkeällä asialla tietysti. Ekan tyyliin sypi, niin sit mun tiedät se valattaa vaan paska läpi. Mulla ei oo sitä nyt. Onko se niinku hyvä juttu? Siis mun mielestä oli, koska sitä määrittää millainen paska. Tää solmitaan on niin, että... Tuossa on kamera, siis lukkupään päällä. Ja arva käyn, tekstitänkö? Ei se varmaan ole. Tästä näin, niin täältä kaikkien ali tulee tää. Noin. Tästä tulee eka ja sitten... Kiitos. Se oli sellainen vlogi tällä kertaa. Jos dikkasit, niin laita tykkäys ja tilaa kanava jos haluat. Nähdään ensi vidis. Moro! Yllättävän rankkaa, vaikka näyttää ihan pelleelliseltä.